Ja Kortila Susanna Alme. Missä tornissa? Kuva hyvin. Kortilla. On kuvaa. Jos ei tule mammeleita eteen, niin vois kuvata. Mä jännittää. Handin puolesta. Ei vaan ole paljon moista. Mä jännittää ne muiden puolesta, mutta oi selviä. Tulee kakka. Mieti, kun kakkapallo olisi pudottanut esteen. Et saa tähän riittää voimat. Miksi on niin laiska? Tästä mä tulee pitää se. Se Ei. välillä vähän lähtee lohikärme. Ja se välillä vähän, se ei pääse tosta yli tuolla välillä. Ei kai tippunut. Se jäi kattoo, ei se jää kattoo. Tippuuko se? Ei. Hyvä. Hyvä Mandi. Pohjitta. Ei se tylillä niin justiinsa. Hyvä. Se menee sen 90. Minä määrään. Meitsi määrään. Tässä pääkään vaan ilmoittaa. Ei pois Turkis kakkaista. eteen. Nyt on vähän huono tilanne. Hyvä. Vielä yksi. Mutta niin mitä. Joo. Mä tiedän. En mä tiedä. Hyvä Mandi! Lähtövuoro 48. Jees,